pyörää vastaan, joka pyrkii suoraan koko aika ja keulimaan sillä tavoin, että tasapainot pitää olla kunnossa. Oi, oi! Ja siinä lähtee kaksi kuljettajaa. Nyt nuo turvavallit, turvareunukset olivat oikeassa paikassa. Aika hurjan tuntuinen kolari. Dimitri Bulankin ja Daniil Ivanov ovat tässä niitä, jotka saavat siipeensä. Mutta niin vaan on, että vaikka tilanne näyttää noin hurjalta, niin kyllä kumpikin nousee sieltä omin jaloin. Ja jopa niin.